Hyvät kuulijat, K18 Oltiin putkimien kanssa puolukoita poimimassa kerran tuolla kaavin rajamailla siellä metässä ja sitten siellä näkyy semmosia outoja merkkejä siellä maastossa ja meitä vähän pelotti putkimien kanssa ja arveltiin siirtyä paremmille marjamaille, mutta yhtäkkiä alkoi kuulumaankin semmosia helvetin outoja ääniä ja oltiin putkimien kanssa paskahousussa ja Eikä tiettäkään vittu niitä ääniä mitä te kuulitte. Pelottaa. on tulossa. Paskahousussa juosta kotia. Paskahousussa juosta kotia. Mä pyydän anteeksi puutarhaksen vanhemmilta vittu. Mä en voinut, mitenkä mä saatoin tähän. Mä voin pitää, mulla on paskahousussa, mutta mä en tiedä mitä vittu täällä tapahtuu. Koputellaan. Vittu en mä tiedä, vittu mä pelottaa, niin saatan, se on joku pörree, vittu en mä voinut tietää tätä. Mä oon vittu yksin tällä metässä, en mä mitään tee. Jos joku haluu nähdä tän videon naahan, niin mä piilotan tuonne kanavalle koordinaatit YXC. Vittu pohjasta leveyttä 400.